lähellä. Kissan paskaa. Olet vitun tyhmä. Nytpä sun täytyy kuolla. Ainut mikä sun pitää muistaa on, että sulla on kortongis mukana. Ja arvaa mitä? Mä hommaan sulle vielä ison persepannan. Onks sellasia? No Pretty soon. Ei, unohda. It's not a first like the kevät. Enää kaksi päivää talveen. Arvaapa, mikä me etitään sulle, Stella, kuule. Kunnon Veikko. Meidän Veikko. Kuka tietää, mikä tää on? The... Hetki, pieni hämi. Tää tässä on se, mikä erottaa meidät nökereistä. Oh. Sori, se oli vähän raju. Keräjä. Se vois olla pappa. Se on nätti nimi. Suuri ja voimallinen taavi! Mä menen nyt tonne noin. Hello! The shadows start to grow, and the places that you know seem like fantasy. Kaikki tammet. Think before you do. Mistä me saadaan ruokaa? Ruokaa pitää saada. Se on porro. Mä oon matelia oikeestaan. Oi, mites mä tälle? Mana. Se Ville on nyt 56 vittu paska. Kauanko se kestää? Niinku täyttää tää. 2 päivää. Kuule. Vör kuule. Noni, selles. Yes, kukku, rapa. Toi. Feels from the soul, jacks from the P.I. Pouris, you're a whole rat, so big I. Tito, dick, man, baby. Mitä jos meillä on potentiaalinen pandemia käsillä? Vittu hyi saatana. Täältä suunnalta joku soitti. Oli maati läpi ongelmia. Ne ongelmat voidaan nyt unohtaa. Matelia. Ja nyt vuorossa. Romeo! Romeo! Haista vittu! Mihin ne meni? Kys! Se on salakauppatavaraa! Se on salakauppatavaraa! Minä en anna sulle pontikkaa kuin tuossa kunnossa. Minä vaadin! Ei.
order pizza here. Buenos días, materia. Team Kill. Klassikko aineesta. Sä otat ruumiin. Sun kakka. Klassikko. Sä otat ruuat. Mutta se tuli takaisin. Ja toi ton karhu. Pauksen jatstanssi vamma. Suoni kohjo. Hei laukku, kärryt, pitää muistaa. Ketä sä huijaat? Jos metsän haluat mennä nyt, sä takula yllätyt.